Moi, mä oon Magnus ja tää on Jenni. Tänään Rööperin aamujoukossa yritetään saada tolkkua, pituutta ja vahvuutta sillan toiseen todella tärkeän tekijään, eli lonkan koukistajan psoakseen, joka kiinnittyy selkärangan etupuolelle. Siis se on syvällä siellä vatsassa, menee lantion yli ja kiinnittyy reisiluun sisäpintaan. Nyt, jos me haluamme saada siihen pituutta, voit tehdä Jennin kanssa mukana. Jenni, ota vasen jalka eteenpäin, pitkä askel, tosi pitkä, vielä pitempi, noin, että takakantapää nousee. Nyt ylävartalo pidetään pystyssä ja sit sä laskeudut alaspäin. Ja voit vähän taas nousta ylös ja taas mennä vähän syvempään. Muutama toisto. Ja sit se viimeisellä, että melkein hipoo lattia, mutta ei mene, sit sinne jäädään. Eli nyt tämä lonkan koukistaja on pidennetyssä asennossa, mutta se on mukana pitämässä tätä asentoa yllä. Ja nyt Jenni pidentää sitä linjaa vielä nostamalla se käsi ylös. Tämä on niin sanottu isometrinen venytys. Lihas tekee työtä, mutta sen pituus ei muutu. Se on pidennetyssä asennossa ja tekee työtä. Eli sekä venyy että vahvistuu. Kokeile!